Tänään vieraana suomalainen supertähti, Stanley Cup-voittaja Mikko Rantanen. Koko kausi tietysti 82 peliä ensin ja sitten pelaat vielä siihen yli 20 playoff-peliä, mitkä on kuitenkin ne kovimmat. Et siinä tulee just se reilu sata peliä. Mutta varmaan just se, kun koko kauden tavallaan oot joukkueen kanssa hitsannut yhteen ja sitten pääset niinku loppujen lopuksi, sit saat sen niinku kruunun siihen ja pääset nostaa sen kannun, niin kyllä se on niinku, tosiaan niin kuin sanoin, niin paras fiilis, mitä itsellä on ollut ikinä ollut. Kyllä sitä on aika vaikea kuvailla. Kato, miten pärjätään ilman Wilhelmin nakkikioskia ja Jamea, koska ne on tällä hetkellä street hockeyssa, mutta me ollaan täällä ja se on nyt niinku let's go! Wet Show on saanut suuren kunnia, koska me ollaan saatu vieraaksi hallitseva Stanley Cup-voittaja Mikko Rantanen. Mitä äijä? Ihan hyvää, kiitos. Kiva, kun sai tulla osaksi tätä Wet Showta. Hei, tää on iso kunnia. Mutta tää on spessu keissi siinä mielessä, että me ollaan sun akatemian leirillä täällä Tikkurilassa. Tää on jo kolmatta vuotta. Kyllä, joo, kolmas vuosi. Ja sit kun mulla on niin huonoja kysymyksiä, niin mä ajattelin, että otetaan näitä sun leirin junnui messi. Ja tässä on innokkaita lätkäkundeja. Sulle varmaan tuttui naamo jo. On. Teillä on kuulemma on kaikilla vaihdettu numeroilla, että viestejä yhdessä. Kyllä, kaikki näköistä on vaihdettu. Tehdään semmoinen juttu, että kundit saa vuorotellen kysyä Mikolta yhden kysymyksen, niin lähdetään sieltä möröstä liikkeelle. Miltä tuntuu aina voittaa ja miltä tuntuu aina hävitä? Eli miltä tuntuu aina voittaa ja miltä tuntuu aina hävitä? Huikea kysymys. No voittaminen totta kai se, mitä kaikki haluaa ja kyllä kaikki on varmaan sen verran voittanut pelejä, yksittäisiä pelejä ja varmaan jotain turnauksiakin, että se on semmoinen, sitä on vaikea kuvailla sitä fiilistä, varsinkin jos voittaa jotain isompaa, niin kuin sä tiedät, johtaja tietää itse. Ei ihan yhtä iso kuin Stanley Cup. Niin, mutta niin kuin semmoinen ilon tunne ja mun mielestä se, että joukkuekavereiden kanssa saa jakaa sen voittamisen tunteen. Mutta tietysti häviäminen sitten on, pitää, varmaan häviäminen pitää niin kuin jopa vihata vähän tavallaan, niin sit pystyy yleensä pärjäämään paremmin kuin vihaa sitä paljon, niin. Mutta sekin on tietysti joukkuekavereiden kanssa kiva jakaa niin kuin voitot ja myöskin sitten ne vähän surullisemmat hetket, kun hävitään, mutta voittamista pyritään tietysti, yritetään voittaa aina ensin. Sitten seuraava kysymys. Jännittikö sua nostaa Stanley Cup-pokaali? Jännittikö nostaa Stanley Cup-pokaali? No kyllä se vähän jännitti totta kai jo sillä lailla, kun ei ollut ikinä ennen nostanut tietenkään. Ja sitä, oliko se muuten painava? Kyllä se yllättävän painava oli, että se joku 15, vähän reilu 15 kiloa se painaa, että kyllä se sai niinku, kyllä se jakso nostaa, mutta vähän sitä kyseli, että niinku siitä, ketä mua ennen sitä otti, että painoksi nyt paljon ja muuta, mutta totta kai se vähän jännitti. Jep, se jäällä, kun sä niinku nostat se pokaalin, mä en ole Stanley Cupiakin nostanut, mutta on Kanadamalle nostanut, sekin aika niin painava. Sitten kun sä nostat se suorille kädelle ja samaan aikaan liuut, niin se jotenkin lähtee joo, niin tälleen, että sä et niinku jotenkin pysy hallussa. Ei se pysynyt, joo. Et kyllä se sai olla aika tarkkana, sai olla keskittyneessä tilassa. Ja sit pitää olla keskikroppa mintissä. Kyllä. Kannattaa, sä et halua tivuuttaa. Sen takia me ollaan reenaamassa akatemia. Missä sä sait innostuksen jääkiekkoon? No varmaan tietysti vanhemmilta se lähtee, että 3-vuotiaana vei jo, isä vei sinne nousee sitten ulkojäälle, että sieltä asti ollut niinku, jääkiekko aina oli ykköslaji, että mä pelasin jalkapalloa ja salibändiä siinä ohella ja yleisurheilua myöskin, niin, mutta jääkiekko aina, jotenkin se varmaan se pelivauhti ja semmoinen vähän sit myöhemmällä jää tullut fyysisyys ja tämmöinen, niin jotenkin se on niinku ainakin jahtunut, että tykkään edelleen seurata niinku jalkapalloa ja salibändiä, mutta kyllä jääkiekko aina oli se ykkösjuttu ja pienestä pitäen, mutta varmaan vanhemmat ohjasi siihen jääkiekkoon myöskin. Mä oon kuullut, että leirillä sä myös haluat, että täällä olisi niinku monipuolista urheilua, niin sä varmaan itse voisit suositella just niinku heille ja kaikille muillekin junnuille, ketkä vaikka tätäkin katsoo, niin sitä monipuolisuutta niinku urheilemisessa, että se ei ole heti vaikka jääkiekko tai jalkapallo tai mikä se laji sitten koskaan onkaan. Siis joo, mun mielestä se on tosi tärkeä ja muistan tosiaan itse, kun pelasin niinku 4 lajia parhaimmillaan, niin kyllä se pelaaminen ja semmoinen niinku pihapelit ja kaikki niinku normaalia, niin mun mielestä se on tosi tärkeä, että jos sä niinku 10-vuotiaana valitset jo yhden lajin ja alat niinku työstää pelkästään sitä niinku ja tekemään liikaa ehkä tekniikkaa ja tämmöistä. Niinku musta tuntuu, että sitä ehkä nykyään mietitään liikaa niinku sitä tekniikkaa ja tämmöistä niinku liian nuorena. Että pitäisi vaan pelata paljon ja pihapelejä ja tosiaan monta eri lajia, niin mun mielestä se kantaa niinku hedelmää myöhemmistä. Jep, ja varmaan, että innostuskin säilyy sille tietylle lajille, että kun on muutakin tekemistä kuin siitä 10-vuotiaasta saakka, vaikka pelaa lätkää pelkästään. Juuri näin, ja just se, että nuoren liian, jos sä alat niinku liikaa tekemään samoja juttuja koko ajan, niin mun mielestä se
muistan ainakin itse, että ei aina jaksanut ihan kaikki ehkä, jos 10-vuotiaana oli joku pelkkä luistelureeni, niin ei se ollut se kiva juttu, että ehkä ne kiekot kiinnosti enemmän silloin. Kuka on NHL:n pahin pelaajavastus? Kuka on NHL:n pahin pelaajavastus? No niitä on aika paljon kyllä, että hyökkäisi varmaan McDavid on semmoinen, että onneksi ei itse tarvitse olla puolustaja, kun se tulee täydellä vauhdilla, että yrittää pysyä itse vaan etuperiluistelussa, niin voi, ei pysy siltikään perässä, mutta ehkä voi vähän yrittää jotain jotenkin estellä. Ja puolustajista varmaan, no Tampa Bay oli finaaleissa, niin varmaan toi Hedman on aika iso kokoinen, semmoinen parimetrinen ja yli 100 kiloa painaa ja pitkä maila ja kaikki, niin fyysisesti pelaa, niin siinä on varmaan ainakin yksi pahin vastustaja. Mikä sä sanoit just siitä Hedmanista, että se on iso äijä, vahva äijä, varmaan aika kova vääntää. Sitten se on aika hyvä luistelee vielä siihen nähden ja sitten se on vielä hyvä pelaa siihen. Niin, ja hyvät kädet ja osaa ampua ja pelata ylivoimaa näin, niin aika kokonaisvaltainen paketti. On tosi just se koko ja tavallaan se liikkuminen, just niin kuin sanoit, että vaikka se on 100-kilonen ja parimetrinen, niin liikkuu siltä tosi hyvin. Ja sitten se pystyy vielä niin kuin pelaamaan, että se ei ole vain sitä, että se heittää lasia ulos ja tavallaan, että pystyy niin kuin pelaamaan ykkösylivoimaa ja ei ole turhaan voittanut pari Norris Trophy. Mites toi McDavid, niin kuin tuntuu, että iso yleisö puhuu siitä sen niin kuin harhauttelusta ja luistelusta, mutta se on kuitenkin mun mielestä vielä niin kuin aika hyvä kamppailekin, aika niin kuin silleen kovapäin äijä, että ei se niin kuin silleen kaihda mennä vaikka väleihin ja näin. Ei, kyllä se pelaa kovaa ja on niin kuin ansainnut kaikki pokaalit, mitä on itse henkilökohtaisesti voittanut. Ja tosiaan ei ole, niin kuin, vaikka se on isoin jätkä niin kyllä se menee kaikki väleihin. Ja niin nopea ja semmoinen sulava, että sitä on vaikea niin kuin isojen pakkien saada niin kuin kiinni ja liimattua sen laitaan. Että on hieno katsoa, kun se pelaa. Kuka on paras maalivahti NHL:ssä? Kuka on paras maalivahti NHL:ssä? No kyllä se menee varmaan samaa joukkueeseen, eli se Vasilevski Tampa Bay, että kyllä sen on huomannut, että osa kun vuosia kattunut ja pari Stanley Cupia voitti ja nyt onneksi saatiin nyt sitten ettei he saanut kolmat putkeet, että saatiin putki poikki, mutta kyllä se niin kuin, hän on ollut varmaan yksi suurin tekijä siihen, miksi he on pärjännyt ja on ainakin tuntuu, että aina niin kuin playoffeissa hän vielä ottaa niin kuin seuraava stepiin ja pystyy niin kuin yksinkin voittamaan pelejä, että siinä on, kyllä se on ihan mun mielestä selvä ykkönen. Ja niin kuin sanoit, että runkosarjassa välttämättä ei ehkä tartu niin hyvin, mutta sitten playereissa niin musta tuntuu, että sillä on joku niin kuin aika kova pää ja kova kilpailija silleen, että sitten kun on mitä pahempi paikka, niin sitä isommaksi se muuttuu, kun joillain pelaajilla se tuntuu olevan niin kuin, että runkosarjalla ei iso, mutta sitten kun tulee playerit, niin mennään näin pieneksi. Joo, se on kyllä niin kuin taito sekin ja henkisen puolen taito tavallaan, että sä pystyt niin kuin playoffeissa sen paineen alla, kun siellä on aika painetilassa pitää pelata, niin pystyt suoriutumaan silloin aina parhaimmillaan ja olla niin kuin MVP niin sanotusti, niin. Kyllä se hatunnosto arvoinen pelaaja kyllä. Minkälainen Colorado ensi kaudella? No toivottavasti yhtä hyvää kuin tänä vuonna. Toivottavasti pystytään taas menemään kamppailemaan pokaalista. Ja kyllä siellä aika paljon samoja pelaajia tulee takaisin. Et ollaan saatu 5-6 pelaajaa tässä kesällä tuotu takaisin. Ja Artturi Lehkonen tietysti yksi niistä, niin sekin on kiva, että suomalainen pelaaja taas siellä ensi vuonna, mutta ei siinä. Joukkue aika lailla tosiaan samanlainen ja yritetään saada toistettua, mitä nyt tuli tehty. Mikä fiilis, säkin pelasit pitkään ilman, että sulla oli suomalaiset joukkuekaveri, niin itsekin tiedän, että se on ihan niin kuin sikamageet, kun sä saat, vaikka et sä nyt tietenkään hänen kanssa koko ajan liiku käsi kädessä ja missään, mutta sä oot vaikka heitty jonkun pienen vitsi jossain salilla tai jäätreenissä tai varsinkin, kun ollaan sitten vieraspelimatkalle, niin minkä fiilis se oli itselle saada pitkästä aikaa? Tai oliko se eka suomalainen oikeastaan sun NHL-uralla, kun Arsi tuli? Joo, se oli, no toinen se oli Donskoi. Donskoi oli pari vuotta tuossa, mutta ensimmäiset 5 vuotta oli ainut suomalainen. Että sillä on ollut kiva, että nyt on ollut sitten viimeiset 4 vuotta niin ollut suomalainen siinä koko ajan. Ja Arsi on tietysti turkulainen, niin kuin minäkin, niin sillä on jo tuntenut nuoresta pojasta asti sen, niin, se on ihan kiva, tosi kiva ja just sitä, että pystyy niinku siellä kopissa ja varsinkin vieraspelimatkoja mennä syömään yhdessä ja muuta, niin kiva puhua suomeakin välillä. Sieltä sitten vika kyssäri. Miltä tuntui voittaa Stanley Cupi? No kyllä se aika semmoinen, ei sitä oikein voi sanoa edes kuvailla, kuin hienoa että se tuntuu, että se oli kyllä semmoinen unelmien täyttymys, että eihän tuommoiset ikinä niinku ajattele, vaikka niinku, totta kai meilläkin on hyvä joukkue ollut jo pari-kolme vuotta, mutta kyllä se silti jotenkin niin kaukaiselta tuntuu, kun se, että meidät lähdet siihen playoffeihin pelaamaan ja 16 peliä pitäisi voittaa ja 4 joukkueet vastasi, niin
ei sitä oikein ajattele ennen kuin sitten oikeasti, sit kun on se peli, että se on oikeasti niin kuin jaossa tavallaan ja paineet on aina kovat, kun tota mahdollisuus voittaa pystyy. Mutta kyllä, kyllä se varmaan elämän paras tunne oli, kun sai tosiaan siihen tota, suorilla käsillä nostaa se Stanley-malia. Ai että. Saiks kaikki kysyä nytte? Eikö saanut? Hei, oli mahtavia kysymyksiä. Mä en varmaan enää montaa vuotta tätäkään showt pysty vetämään, kun te tuutte viemään mun paika. Iso kiitos, kundit, mut eikö tekin halua kuitenkin voittaa Stanley Cupin joskus? Olisiko se unelma? Joo. No mut hei, menkää sitten treenaa vähän, niin kiitos teille. Kiitos, moikka. Moikka. Morjes. Huikeit kyssäreit, huikeit kundeja. Kyllä, joo. Täällä on ollut kyllä tosi hyvä meininki ja jätkät on iloisia ja kyselee paljon, niin kuin tuolla jälläkin, niin on kiva vastailla niihin. Joo. Mistä tämä idea sai ylipäätänsä tähän akateemiin? Mistä tämä niinku lähti? Tätä on nyt ollut siis 3 vuotta, niin kuin mainittiin tuossa, ja kundit on aika samoja, ketkä saa tulla mukaan, ja ne, ketä on ilmoittautunut ilmeisesti vaikka 2 vuotta sitten, niin niillä on etuoikeus tulla sitten aina seuraavanakin vuonna. Joo, eli se vähän just tarkoitus vaan, että olisi niin kuin akatemia tyylisesti, että tavallaan samoi pelaajia tavallaan, ja tänäkin vuonna taisi vaan 3 vaihtuu, että yli 100 poikaa ja 3 vaihtus vaan, että kaikki muut tuli takaisin. Niin kertoo siitä, että kyllä täällä ihan tosi hienosti on niin kuin järjestänyt nämä, ketä täällä on johtaa tätä ja valmentajat ja kaikki tämä ruokailu ja kaikki. Niin se on kiva, että pojat on tykännyt. Ja idea lähti vaan tosiaan siitä, oikeastaan toi Jukka Lohvan kanssa siitä juteltiin silloin muutama vuosi sitten. Ja puhuttiin siitä, että ei oikein pääkaupunkiseudulla ole semmoista niin kuin akatemiatyylistä. Että leirejä on paljon, mutta semmoinen, että olisi niin kuin jatkuva tavallaan, niin kuin, että aina tosiaan pääsee niin kuin tulemaan takaisin samat pojat ja samat valmentajat suurin piirtein, niin siitä se oikeastaan lähti ja onneksi on saatu rullaa nyt hyvin. Joo, tämä on ihan mahtavaa, varsinkin niin kuin just täällä pääkaupunkiseudulla. Mä tiedän itsekin, on tässä Tikkurilla hallismaassa, on kasvanut tuossa Korsossa ihan vieressä, niin tämä on ollut niin kuin upeita urheilualueita, mutta ei täällä ollut, aina piti lähteä niin kuin jonnekin kauemmas toiselle paikkakunnalle jopa. Ja mä tiedän, että siis täällä on Kuusamosta asti niin kuin täällä skidejä niin leirillä, joka on ihan mahtavaa, että nyt tulee sieltäkin saakka. Mutta itsekin muistan, että joutui lähteä vähän kauemmas tästä niin kuin pääkaupunkiseudulta, niin tämä on kyllä siistiä, että tänne on tuotu tämmöinen leiri, ja sun, niin kuin sun ja Juka ja company ansiota. Ja niin, mä muistan vaan itse, kun oli tuommoisella junnuleirillä, niin vitsi sitä inspiraation määrää, kun meni sitten seuraavalla viikolla, että se omiin treeneihin tai tekee mitä vaan, niin sieltä tuli niin paljon sitä, niin oliko sekin semmoinen sulle, että saa jakaa sitä inspiraatiota, että sä oot kuitenkin suuri esikuva heille, niin pääset niinku heidän kanssa oikeasti olemaan sille käytännönläheisesti tekemisissä. Joo, kyllä se niinku, tavallaan tässä tulee just sitäkin, niinku, senkin takia mä halusin niinku tätä omaa leiriä laittaa pystyyn, koska itse muistan silloin nuorena, kun kävin aina joka kesä varmaan 2-3 lätkäleiriä läpi ja kävin tuolla Vuokatissa esimerkiksi Selänteen Teemun leirillä, sitten Turussa oli aina näitä Tepsin leirejä, taisi olla joku Koivun Mikon leiri oli, ja olisiko Sakukin ollut siinä mukaan, että oli niinku Koivuja. Kyllä Jukkakin ollut siellä. Joo, Jukka ollut totta kai siellä vetämässä varmaan ykköskoutsina siellä, eli Koivut on vetänyt Turus, ja varmaan sitä, että halusin antaa takaisin, ja sitten totta kai muistan sen, että kun itse oli siellä leirillä, sit jos tuli joku vierailemaan, joku esimerkiksi Koivun Mikko tai Saku tai Jukka, niin se oli aina se periaatteessa paras hetki siinä päivässä, ja kun pääsi jotain ehkä kysymään, 1 tai 2 kysymystä ja sitten pääsi vielä jäälle tavallaan pelaamaan, kenties vastaa tai sai jotain vinkkejä. Yep. Niin kyllä siitä saa, niin kuin, mä muistin silloin nuorena, sai niin paljon energiaa just ja sitten pääsi kertomaan niin kuin kavereille kotiin, että jutteli just Koivun Mikon kanssa. Niin se oli aika huikea juttu, ne oli. No ihan mä muistan itse oma kokemus, mä muistan millä leirillä mä olin, mutta just Teemu Selänne tuli sitten käymään siellä, sitten mä olin silleen, että vitsi, mä en halua ottaa tähän tämän leirin treenipaita aika siistiä, mä en tähän halua ottaa nimmaria, sitten mä otin luistimen pois ja alas ja otin siihen pohjallisen alle. Teemu oli silleen, siis annatko mulle hikisen pohjallisen, mä olin siihen nimmarin, no please, voisitko se laittaa? Sitten se laittoi, mä muistan, mä vein sen pohjallisen himaan mun seinälle, laitoin sen ja sitten mä aloin katsoa, että se alkaa haalistua niin kuin ajan mittaan se nimmari. Mulla tuli niin paha mieli, että mä en ottanut sitä siihen paitaan. Tämmöinen tarina muistaa, mä olin varmaan siis 12-vuotias silloin. Mutta jaa, just ihan huikeet tämmöiset muistot. No huikeet, joo, todellakin. Miten sä niinku, vaikea antaa just, sä mun mielestä sä vastasitkin tossa hyvin silleen nuorelle kundille, että niinku, mitä sun kannattaisi tehdä ja näin, mutta se on varmaan se monipuolisuus ja se, just se palo, että se vaan pysyisi se urheilu ilo niinku siellä ja sitten, että aika siisti saada tehdä yhdessä kaikkea tommoista, niin ei tommoista varmaan yhtä vinkkiä, se on tosi vaikea varmaan antaa. Niin, ei se yksi vinkki tosiaan varmaan vaikea, just se, että muistaisi vaan niinku mahdollisimman pitkään niinku vaan nauttii niinku siitä pelaamisesta tavallaan. Et mäkin pelasin kuitenkin
14-vuotiaaksi vielä niinku futista ja salibändiä. Et sit se niinku jäi futis ensin ja 15-vuotiaana jäi sit salibändi pois. Niin, se monipuolisuus mun mielestä on kuitenkin se, niinku tuossa sanoin aikaisemmin, se just, että jos sä liian nuorena lähdet niinku yhtä lajiin, niin tavallaan nuorena kuitenkin sä haluat vaan tehdä ja pelata ja muuta. Niin varmaan semmoinen tavallaan niinku pelaaminen ehkä on niinku nuorille se tärkein juttu. Ja tuntuu niinku nyt, että ne pihapelit on ehkä jäänyt vähän niinku, kyllä niitäkin toivottavasti vielä on ja varmasti on, uskon siihen, mutta varmaan niinku vähemmän tietysti, kun tämä teknologia kaikki tulee, niin että pihapelejäkin muistaisi pelata niinku nuorisoa. Ja koska sieltä kuitenkin varmaan itsekin on paljon pihapelejä pelannut, niin sieltä se kuitenkin niinku lähtee ja siellä saa myöskin kehitettyä aika paljon sitä pelisilmää ja semmoista. Ehdottomasti. Mutta sekin, että tiedät sä, saat täällä leirillä, musta mä arvostasin tähän sikana, että sä oot täällä oikeasti ja teet noiden kanssa. Siis onko nyt kuukausi sitten about, kun sä nostit kannu? Joo, aika lailla tasa kuukausi sitten, joo. Niin mieti, kuukausi sitten sä nostit kannu, nyt sä oot täällä ollut jo siis koko viikon, sä oot tullut sinä aikaan Suomeen, JNE, sulla on ollut niinku aika tiivis paketti ja silti sä tuot, että moni puhuu silleen, että pitäisi tehdä jotain, pitäisi niinku antaa esimerkkiä ja totta kai aika on vaan rajallista, mutta sä oikeasti otat sen ajan ja tuut tänne, niin se on iso hatunnosta ja mä niinku, sä oot aidosti tässä, teet tätä juttua. Joo, no kiva respect. Kuulla, kiitos, joo, kiitos, kiva kuulla. Tää on ihan tosiaan niinku just sitä, haluan antaa vähän takas sitä ja jos tässä nyt jäällä käy, tuossa 4 ryhmää ja jokaisen kanssa käy kerran päivässä jäällä ja tosiaan tässä on, vaikka kesä on vähän lyhyt tänä vuonna, mutta ei valiteta. Hyvästä kyllä. Syystä. Niin, hyvästä syystä lyhyt. Mutta ihan tosi mielellään on kyllä täällä jätkien kanssa. Miten se yleensä sitten niinku tulee vietettyä kesää? Et kauan sä pidät yleensä niinku kauden jälkeen, että et tavallaan tee mitään niinku urheilua tai oikeastaan niinku siihen valmistautumiseen liittyvää. Totta kai tulee varmaan, se on elämäntapa pelata jotain just pelejä. Niin, joo, kyllä. No varmaan semmoinen 2-3 viikkoa mä yleensä pidän niinku semmoista periaatteessa kuntosalit lomaa. Kyllä mä silti tykkään just niin kuin sanoit, että padelia käydä pelaamassa ja tennis tai mitä sitten, jos joku pyytää salibändiä pelaa, niin kyllä mä semmoisia teen ihan mielellään. Et ei varmaan ikinä ole semmoista, että 2 viikkoa ei tekisi yhtään mitään. Sitten alkaa käydä niin kuin henkisestikin jo hulluksi periaatteessa. Mutta varmaan sieltä kuntosalilta on hyvä pysyä aina pois tavallaan ja saa niin kuin rajattua sen, että alkaa taas uusi kausi. Tavallaan, että jos jatkaisi vaan putkeen, niin sitten se sitten tuli senkisesti ainakin jossain vaiheessa stoppi vastaan, mutta sillä lailla 2-3 viikkoa yleensä. Mutta joutuuko, tiedätkö, kun mä muistan vaan itse sen, kun just oli tarkat treeniohjelmat ja näin, niin joutui välillä silleen oikeasti sanoa ei jotenkin itselleen, että älä mene tänään vaikka pelaista tennistä, vai oli jo aamulla ollut treeni, mutta oli silleen, että ei kun mä dikkaan niin paljon, että se vaan liikkuu, että pakko päästä, että on niinku just se henkinen reikä jotenkin siellä, ja sitten oli vaan pakko, niinku, en mä voi nyt mennä itselle sanoa, niin. Joka kuulostaa niinku joku hullulta. Joo, kyllä, siis on se vaikea niinku olla, kun on kuitenkin, niinku mekin ollaan molemmat niinku pelattu paljon pelejä ja vaikea, niin jos joku pyytää tosiaan, niin vaikea sanoa, niin kuin, että ei, että mä aion nyt makaa sohvalla vaan koko päivä. mä aion huilata, mun on pakko niin kuin huilata, että tekisi mieli tulla, mutta ei ole helppo sanoa ei kyllä. Ai vitsi, hei, viimeksi kun me nähtiin, se oli Ruisrokin lavalla, ja sanoit mulle ennen sitä lavaa, että mua jännittää enemmän, kun oli toi paraati, että piti mennä siinä lavalle. Sitten mä olin silleen, että hetkinen, eikö ei siinä ollut aika monta 100 000 ihmistä enemmän kuin tässä Turun Ruisrokissa, mutta kotikaupunki, kotiyleisö niin sanotusti on vielä pahempi vai? Joo, on se kyllä. Ja tosiaan Turussa ja sitten oli vielä IVG ja Teikäläinen siinä lavalla, niin kyllä se oli aika ikimuistinen kokemus kanssa, että en ole ikinä ennen Ruisrokin lavalla ollut, niin, mutta onneksi siinä oli sitten jo vähän loppuillasta, että oli sillä lailla vähän rennompi fiilis kropassa ja mielessä, niin sillä lailla meni ihan kivuttomasti. Se oli kyllä huikea ja just Ville ja Jare ei tiennyt itse asiassa, että tulos, kun mä näin teidät siitä sattumalta sanoin, että nyt tulkaa, että jätkät ottaisi niinku mielellään sen ilon vastaan. Se oli huikea hetki, niinku näki vaan siitä yleisöstäkin, että tämä on tosiaan näiden kundien kotiyleisö. Joo, se oli kyllä kiva tosiaan, että Arsikin saatiin. Arsi oli siinä mukana kanssa, Lehkosen Arsi ja jos se oli vielä jätki yllätys, niin sekin oli ihan kiva, tai kiva kuulla varmaan. Ja olen jutellut sitten Ville Kallen kanssa, oli täällä leirillä käymässä, niin sanoisi, että oli huikea juttu, niin se on kiva kuulla tietysti myös. Joo, mä sain kanssa siitä niinku posi, että kiitti, että tulitte, että mä sain kanssa. No niin. Mä sain ilmaiset juomat sitten bussissa mukaan kotiin. No niin, hyvä, sä sait propsit siitä. Jos vain hommakaan keräsin propsit. Hyvä. Entäs sitten siellä paradis, mikä meininki? Mot 100 000 ihmistä, se oli niinku huikea, että olitte bussia siellä katolla ja mutta 100 000, mä en tiedä, oliko mitä arvioita, niin kuin, paljon siellä mun oli. Mun mielestä se oli joku, mä kuulin jostain, että se oli joku 250
tuhat ihmistä niin kuin se koko tota, että siinä oli aika semmoinen huikea. Joku oli tota, en mä tiedä oliko se dronenkaan vai minkä kanssa otettu kuva, sitten kun oli se lavasetti, niin siellä oli niin paljon jengiä, niin kuin siellä oikeasti ei varmaan nähnyt sinne lavan asti edes tota, mut kyllä se jossain 250,000 ihmistä koko paraati keräsi, niin kyllä se aikamoinen setti. Ja kokemus oli kyllä ihan huikea, että se aamun lähetti ja se kesti joku sen pari-kolme tuntia se koko setti, niin kyllä se ikimuistosi hetkiä ja tota, ton takia varmaan just niinku tommosten hetkien takia sit oikeesti haluu niinku taas kesäreenata sillä tavalla, et ja haluu niinku uudestaan sinne ja voittaa ehkä uudestaan. Totta kai se on kovan työn takaa taas niinku uudestaan voittaa, mut tommosten taas oikeestaan niinku muistojen takia sitä sit jaksaa. Jep, ja just tos puhunut muutaman tota sunkin pelikaverin kanssa, ketkä sitten on niinku vaikka voittanut olympiakulla ja MM-kulla. Sitten on silleen, että joo, tää on upea fiilis, mutta tiedätkö, tää on vähän kuitenkin tämmönen nopea turnaus. Että toi, mitä se joo vaatii, se Stanley Cup-homma, niin se on niinku, ja niinku ammattilaiset arvostaa sitä kuitenkin niinku ihan siihen toppiin. Ja kuinka vaikea, että sä just puhuit, että monta playoff-matsia pitää voittaa, niin se niin on ihan älytön määrä. Joo, kyllä se niinku sillä lailla. Ja kovan työn takaa, just niin kuin sanoit, että koko kausi tietysti 82 peliä ensin ja sitten pelaat vielä siihen yli 20 tota playoff-peliä, mitkä on kuitenkin ne kovimmat. Että siinä tulee just se reilu sata peliä. Ja tota, mutta varmaan just se, kun koko kauden tavallaan oot joukkueen kanssa hitsannut yhteen ja tota, sitten pääset niin kuin loppujen lopuksi, sit saat sen niin kuin kruunun siihen ja pääset nostaa sen kannun, niin kyllä se on niin kuin, tosiaan niin kuin sanoin, niin paras fiilis, mitä itsellä on ollut ikinä ollut. Et tota, kyllä sitä on aika vaikea kuvailla. Millainen paikka itse asiassa niin Colorado on? Mulla tulee mieleen jotenkin just laskettelu Aspen, eikö se ole siellä päin? On, juu, se joo, se on siinä. Nelisen tuntia siitä joo Denveristä. Joo. Millainen paikka? Se on ilmeisesti urheilukaupunki, ainakin jos paradissa noin paljon jengiä. Joo, on. Tosi kiva kaupunki on ollut asua. Että tota, ei ole niin kuin, keskusta-alueella asuu vähän alle miljoona ihmistä. Sitten oikeastaan koko Denverin niin kuin, alueella on joku 2,5-3 miljoonaa. Et ei ole niinku, ei mikään New Yorkki, että siellä saa aika rauhassa olla. Ja tosiaan urheilukaupunki on, että siellä löytyy korista ja baseballi löytyy futista, jenkkifutista, kaikki mahdolliset. Ja tota, taisi olla toi lacrosse. Mun mielestä Colorado lacrosse-joukkue voitti tota mestaruuden kanssa. Oikeesti? Joo, että se oli siellä ihan hauska. Niin. Mutta tota, tosiaan tosi kiva ja just semmoinen kiva paikka asua, että ei ole niinku liikaa hälinää. Totta kai varmaan New Yorkissakin on kiva asua, mutta tuolla sillä lailla, jos haluaa olla rauhassa, niin siellä saa joo löytää niin semmoisia hetkiä, että saa olla myöskin rauhassa, vaikka keskustassa esimerkiksi asuisi. Ja kelitkin on ihan hyvä, että aurinko paistaa aika paljon, mutta on myöskin talvi sit suomalaisena, joo, talvi ei haittaa, niin jep, tottunut siihen. Niin, mutta on ehkä vähän enemmän valoa kuin täällä sitten marraskuussa. No se on joo, varmaan se suurin ero, että tota siellä talvella aurinkokin paistaa. Missä ei ole paikkaa? Niin, että täällä on vähän siihen tottunut, että on vähän harmaat yleensä talvet, mutta tota siellä paistaa aurinko, niin sekin on huikea. Joo, toi oli hyvä just kun, silloin, kun toi oli korona menossa teilläkin. No silloin varmaan marraskuun asti jotkut, mä muistan toi Granlundin Mikke vaan sanoi, että huhhuh, kun ei monteen vuoteen ollut niin kuin marraskuussa niin kuin Suomessa, niin oli kyllä aika vaikea, että niin kuin lähtee hallille painaa hommia. Et eikö tiennyt vielä, että milloin sitten palaa sinne. Et joo, mä muistan. Niin kuin ei muistanut, kun on pois pitkään. Ei muistanut, ja mä just tuli mieleen sama silloin tosiaan se tota COVID, tai se kupla, kun meillä oli, joo, kun tota, pelattiin ne playoffit, ja sen jälkeen oli se koko, mä lähdin vasta jouluna mun mielestä sit takas. Että mä olin koko niin kuin loka, marras, joulukuukin melkein. Se oli prime time. Joo, muistan silloin, kun aamulla meni ulos tai avasi verhot, niin sit mä katsoisin, avasin verhot ja pistin vaan takas kiinni, kun ei sieltä tullut kato valoa ollenkaan. Niin. Ei ollut muistanut, kun sitten on Denverissä asunut ja avaa verhot, niin yleensä tulee aina aurinkopaistetta joku, ainakin vähän valoa käppää. Niin, valo. Ei tarvinnut, ei muuta kuin valot päälle. Ja. Mutta oli se aika sykkä se keli, mutta joo, ei. Kyllä mä silti Suomessa tykkään olla. Ihan varmasti. Mun on ihan pakko kysyä tässä välissä, mistä tulee Instagram-nimi Gradneck? No voi vitsi, tätä aina jengi kyselee kyllä. Mulla ei ole siihen oikeasti mitään hirveä, että tässä voisi olla joku hyvä tarina. Se on ihan, mä muistan, mulla oli, taisi olla joskus silloin, kun mitäs mä mahdoin olla joku 15, kun mä tein varmaan Instagramiin. Ja tota, mulla oli joku ihme nimi, joku Mise tai joku tämmönen. Ja sit me oltiin kavereitten kanssa vaan, tai mä en itse tykännyt siitä, sit mä oltiin kavereitten kanssa vaan, istuttiin jossain ja mietittiin jotain, että mitä voisi laittaa tosiaan.
juniorina silloin, ei siinä oikeasti ole mitään niinku selitystä, että miksi se on. Ja nyt mä oon koittanut sitä myöhemmin vaihtaa, mutta se ei anna mun vaihtaa sitä. Mun pitäisi laittaa joku sähköposti niinku Instagramille ja sanoa, että mä haluan nyt vaihtaa nimeä tavallaan. Että se ei ihan onnistunut. Ei ehkä se ei ole niin tärkeä kuin. Niin, mä luulen. Että mutta se on musta hyvä. Joo, no, se on ihan. Mistäköhän se voisi olla? Että... Niin. No niin kuin mä en tajunnut, oli pakko kysyä. Pitää jengi kysyä aina, mutta ei siinä oikeasti ole. Se ei niinku tarkoita yhtään mitään, mutta se on nyt jäänyt sitten vaan. Se on nyt ollut jo varmaan 10 vuotta, niin jäänyt päälle niin sanotusti. Pidetään se siinä. Niin, kyllä. Ei lähtä vaihtaa. Ei lähtä nyt enää vaihtaa. Mutta ei, 16-vuotiaana eka liigaottelu, eka liigamaali IFK:t vastaan. Mä en päässyt pelaa siinä pelissä, mä olin pelikielossa silloin. En muista mitä olet tehnyt. En mä nyt. Mun mielestä mä olin niinku mukamas potkassu pelaajaa, mutta mä väitän, että mä en ole potkassu ja siinä on Liusjärvellä vaan terkkuu, että kurin pitää. Sitä paitsi, tämä on hauska story itse asiassa, tehtiin voitolyöhän biisi JVG:n, mä sanoisin, että kurin pitää, sä et mua pidätä. Sitten siitä biisi tuli silleen semi iso, mä menin seuraavan vuoden Ruisrockiin ja mentiin hakemaan jostain hotellista, pitää aina hakea ne passit. Joo. Ja menen siihen ja sitten yhtäkkiä tulee vastaan joku hahmo siinä yläkerrassa, kun mä oon mennyt hissillä siihen hakemaan niitä rannekkeita. Sitten se on kuripitäjä Liusjärvi ja se, moi Liivikki, että varmaan hyvä keikka tulossa. Mä oon, kyllä, on kyllä tulossa hyvä keikka, vähän erikoinen kohtaaminen. Joo, oli varmaan. Jokannut mulle kakkuun niin, tässä, mä just sanon. Kironnut sitä koko ajan. Joo, se oli mut varmaan harmi, että en ollut kentällä, olisi ollut kunnia olla kentällä Stanley Cup-voittaja. Niin. Ottaa miinus siitä, mutta en ollut. Mutta muistatko sitä hetkeä ja maalia? Muistan joo, aika hyvinkin itse asiassa. Totta kai se oli ihan ensinnäkin huikea niin kuin ensimmäinen peli HIFK:n kotihallissa vieraissa ja kuitenkin legendaarinen paikka on. Ja nykyään hyvä ystävä Joni Orti oli silloin Ortsala maalissa. Terkkuin. Niin, Ortsala terkkuin vaan, että kiitos. Ai sekin kiitos, oli maali. Joo, sekin oli maalis, kato, antoi tehdä maalin, niin kiitos siitä tälleen jälkeenpäin. Joo, muistan tosi hyvin sen illan ja tosiaan jännitti, muistan vaan, oli ekoi liigapelejä kuitenkin ja jännitti tosi paljon niin kuin pelata HIFK:ää vastaan. Taisi olla vielä joku perjantai, lauantai, kenties ilta, niin ja vanhemmat oli katsomassa sillä, että oli kyllä ihan ikimuistunut ja muistanut hyvin peli. Ai että, mitä onko Ortsalle tullut sen jälkeen? Onko se tietenkin ottanut siitä propsit, että mä annoin sulle se maali? Joo, Ortsa sanoi, että mä jätin tahallaan vähän rällä sinne alas. Kato, kun poika pääsi laittaa sit, sai apina selästä pois. Ei siinä kohtaa vielä apina, ei varmaan ollut, oli ei niin ollut, tuoreet mutta sitten varmaan olisi tullut, jos muutama peli olisi vielä menty. Mutta joo, ei siinä oli, siinä menti ihan innostuksella vaan. Mutta kyllä siitä, en ole itse asiassa pitkään aikaa Ortsaa muistuttanut, mutta ehkä täytyy nyt, se on tuossa samassa reeniryhmässä Turussa, niin täytyy muistuttaa sitä. Mitäs se merkitsi sulle sit niinku, kun sä pääsit TPS, sä oot turkulainen kundi ja sä oot Tepsi Junnu ja näin, niin mitä se merkitsi sulle niinku ylipäätänsä päästä liigajoukkueeseen ja tehdä se maali just niinku TPS-riveissä? No kyllä se tosi paljon merkitsee, että se on niinku silloin juniorina tosiaan, mitä nyt muistaa, niin joka, tai niinku aina kun Tepsin peliin pääsi vaan kotipeliin, niin kyllä me aina kavereitten kanssa ja jengikavereitten kanssa mentiin kyllä oikeastaan suoraan reeneistä aina katsomaan pelejä ja se oli kuitenkin semmoinen, mihin on kasvanut ja tykännyt niin kuin katsoa aina Tepsiä. Ja sitten kun pääsin itse vetämään, niin tuli vähän yllätyksenä ne liigakutsutkin tavallaan, että ei ollut sillai mitenkään, niin kuin, en ollut ikinä mikään semmoinen junnustara tavallaan, että oli niin kuin ihan selvää, että edes liigaa pääsisi pelaamaan. Ja sitten tuli vaan yhtäkkiä joku A-junnujen kausi oli lähtenyt käyntiin ja ihan hyvin oli mennyt niin kuin pelit, mutta en siltikään odottanut, että liigaa pääsisi ikinä pelaamaan. Et mä pelasin vaan A-junnuissa ja olin sillai tyytyväinen, että sai siellä pelata niin kuin jätkien kanssa. Ja sitten sieltä tuli A-junnujen coachilta tuli vetää mut sivuun ja sanoisin, että sä lähet pelaamaan Oulu, että niillä on ylihuomen Kärppiä vastaan peli. Se oli eka peli, että kyllä se niinku merkkasi paljon ja sitten tietysti heti siitä vanhemmilla puheluun ja ihan tärinä päälle ja jännitti. HIFK, eikö siitä Kärppäpelissä ja Oulu, siitä mä en paljon muista. Se meni kyllä ihan semmoisessa euforiassa ja varmaan alle 10 minuuttia pelasi juniorina, että ei hirveästi vastuuta tullut, mutta kyllä tämmöiset niinku hetket ja sitten just kun itse katson ylöspäin Tepsiä aina, niin oli kyllä huikea, että sai niinku petä liigassakin. Mahtava story ja toi just niinku, toi inspiroivaa. Niinku, toi on siistiä, että jossain hetkessä se unelma niinku voi toteutua. Ja kuka oli sit sulle TPS-paidas varsinkin niinku semmonen ehkä idoli, tai ketä sä katsoit niinku pelaajana, että vitsi toi on? No varmaan, mä luulen semmonen, Vahalahden Ville on varmaan semmonen, ketä silloin 2010 tietysti Tepsi voitti mestaruuden ja sen mä muistan itse hyvin, oli myös finaaleja katsomassa, niin varmaan Ville on semmonen, ketä
on niin kuin kattos ylöspäin paljon ja hän oli itse asiassa silloin joukkueessa kanssa. Joo, joo. Joukkueessa kanssa, niin tota oli tavallaan semmoinen vähän niin kuin sanoin, Stanley Cupin voitto oli semmoinen, vaikea kuvailla sanoin, niin just semmoinen, kun se meet 16-vuotiaana sinne Tepsikoppiin, ja sitten siellä oli Anttila Marko oli, ja tota, Vahalahden Ville esimerkiksi, niin kyllä se aika tota, hiljaista poikaa oltiin, ja katsottiin vaan, niin kuin, mitä ne touhuu ja muuta. Et, se on vähän niin kuin fanina menisi sinne koppiin periaatteessa, mutta sitten piti mennä pelaamaankin. Vahalahden Ville varmaan semmoinen yksi henkilö. Ja muista itsekin jotenkin niitä hetkiä, kun pääsi just junnuna niin kuin liigan mukaan, niin sitten meni just kaikki, sitten kun sä menet takaisin niin vaikka ajunneet treeneistä, jengi, no minkälaista siellä oli, mitä teippiä Vahalahti käytti, tiedätkö, että miten se herkkas mailan tyyliä. No, sitten on itse vähän se, no ei ne mitään siihen, että launchis vähän, tiedätkö, otti kahvia ja chillaili. Ja mä muistan itsekin, kun pääsin eka kerran liigatreeneihin, sitten mä menin himaan ja sanoin äidille, että joo, että ei ne vitsi, että ne saa liksaa siellä ja tiedätkö, ammattilaisia, että vähän juo kahvia ja menee saunaan täällä. Sitten se on silleen, no joo, on ne varmaan tehnyt pikkasen hommiinkin se, että niinku tossa vaiheessa, kun sä nyt luulet, että se on noin helppoa. Joo, sohvalla vaan alkulämpö. Alkulämmittely kahvi ja tota askiin. Joo, semmoista ihan samanlaista touhua se oli Tepsissäkin, joo. Mitä, jos työsulku tapahtuisi, toivottavasti ei tapahduta, olisiko se TPS? Menisit se pelaamaan? No kyllä se varmaan sit niin kuin pakko olla kyllä Tepsi, et en mä näe niinku muuta, että jos Tepsi vaan ottaa vastaan, niin, niin kyllä mä sinne sit voi. Et jos se ei ota vastaan, niin ehkä hifkii sitten. Nyt sitten Tepsin toimistolle ereille. Niin kyllä, että mulla on itse asiassa, mun on yksi mun isän hyvä kaveri, niin on iso hifkifani. Niin hän teetti mulla tuossa muutama vuosi sitten semmoinen hifkipaita 96 rantainen selässä. Se sai vähän jo miettimään, että taisi aika komia siellä, kun 8000 ihmistä Nuuden Syödin kadulla. Niin, että sekin olisi hienoa, mutta kyllä se varmaan, totta kai Tepsi olisi se seura. Mites mennään muistoihin nuorten leijonien maailmanmestaruus, sä olit kapteeni, kotikisois 2016. Mitä muistoi sinne? Palataan taas. Pääsee nostaa pokaali jälleen kerran. Niin, no joo, siis hyvät muistot ja tosiaan niinku sitä odotettiin kyllä innoa sitä turnausta ja tavallaan se syksy meni niinku just sitä pelates vaan siihen, että saisi itse niinku pelattua hyvää kautta, että olisi sitten siellä kotikisossa pystyttäisiin pärjäämään. Meillä oli ihan aika hyväkin joukkue silloin jälkeen ja tosi paljon jätkiä. Eikö siinä niin NHL pelaa aktiivisin edelleen monta jäteitä? Joo, siinä oli Laine, Aho, Puljujärvi, Hintsi pelaa, Kähkönen oli maalis. Pakistosta. Oliko Kapane siellä? Kapane oli kans juupela, että siinä oli tosi paljon. Mä varmaan unohdin jonkun, että sori jos mä unohdin jonkun. Et se menee mun piikkiin, mä en ottanut selvä. Mun pitäisi luetella tästä. Joo, kyllä. Mutta siis tosi paljon oli jätkiä niin kuin pelaa NHL nykyään ja meillä oli hyvä semmoinen tiivis ryhmä ja tosiaan niin kuin pääsi vielä Helsinki Hartwallin areenalla pelaamaan ja kaikki perhe ja kaverit siellä ja 13 000 ihmistä katsomassa. Niin kyllä se oli semmoinen nuoren liian kuitenkin, ei ollut silloin vielä niin kuin. Mä olin muutama NHL-pelin pelannut siihen, tai silloin syksyllä ennen sitä, mutta kyllä toi oli niinku varmaan semmoinen, se kruunu tavallaan semmoinen niinku siihen asti uralla. Niinku, ja sitten voitettiin vielä tavallaan, niin se kokemuksena se koko turnaus pari viikkoa, mitä siinä oltiin. Ja sitten kaikki ne finaalit ja kuin huikea tunnelma hallissa oli ja koko Suomi oli meidän puolella ainakin, niin kyllä se oli, on kyllä tommosia muistoja, noin muistaa hyvin vanhemmallakin. Ja muistin, että siitä tuli semmoista niinku jotain hysteeristä, niinku teini semmoista hysteriaa, kun Roope Hintz Hine pelasi sit munkaan IFK:ssa, niin sitten tiedätkö, ennen sitä turnausta ei ollut silleen näkynyt teineen niin paljon hallilla, eikä varsinkaan ennen pelejä 2 tuntia, kun me pelaajat sinne mennään, tai pelejä jälkeen, niin siinä oli jotain semmoista maniaa jopa, että niitä oli siis niinku. Joo, se mä muistan, että joku muukin sanoisi, ketä siinä liigassa, tai Ahon taisi ja Hintzikin kanssa taisi jutella siitä just, että sen jälkeen kyllä se niinku räjähti ihan. Tavallaan se sä niinku, et pääs siitä nauttii, kun sä lähdit takaisin. Ei, mä lähdin sit farmiin, kato, pelaa bussiliigaa. Siellä ei ollut yhtä alle 50-vuotiaista katsomusta, mutta saatiin sekin kausi pelattua. Mutta joo, siis kyllä se oli, ja muistan, niinku, että ihan huikea, että se oli niinku nähdä, kuinka paljon niinku nuori jotenkin niinku alkoi seuraa niinku, ja tuli varmaan liigapeleihin enemmän. Ja tavallaan ehkä se sai niinku sitäkin tavallaan nostettua myöskin, niin kyllä. Se oli kyllä kiva. Toi on mahtava aika, mä muistan just. Mitä itse asiassa, ketä jäi sulle parhaammaksi friendiksi siitä? Kun aina jostain jengistä tuntuu, että jää semmoinen, kenenkaan eniten tekemisissä. Ehkä ei nyt tarvi mainita parasta friendiä, mutta kenenkaan eniten ehkä tekemisissä? No kyllä siitä jäi niinku nää, ketä oikeastaan niinku Pohjois-Amerikassa pelaa. Oikeastaan kaikkien kanssa on edelleenkin semmoinen ja se on niinku semmoinen meidän yhteinen tavallaan. Niinku. Se veljäys. Niin, sä tiedät tavallaan, kyllä. Kun tekin otti HIFK:s voittanut, niin kaikki ne, ketä siellä on, niin kyllä se jää aina semmoinen pieni semmoinen side kuitenkin, vaikka ei varmaan parhaita kavereita oltaisikaan sitten enää jälkeenpäin, mutta kyllä siitä tietysti Hintzit ja Aho, Puljujärvi, Laine,
Kapanen, ketä tässä lueteltiin, niin kaikkien kanssa on sellaisi tosi hyvissä väleissä, niin kuin tuossa vaikka näkee kaudenkin aikaa, niin kyllä käydään aina välillä syömässä joku tai edellisen ilta ennen peliä, niin dinnerit sun muut ja vaihdellaan vähän kuulumisia. Että on siitä jäänyt semmoinen kiva juttu kyllä päälle. Joo, se on kyllä jännä, että sitä aina, se ei ole mikään klisee, että niinku, kun monessa joukkueessa pitkän uran aikana pelaat, niin ei muista oikeasti, että tuona vuonna pelasin näiden ja näiden äijekaa, mutta sit kun sä oot voittanut, niin sä muistat oikeasti tyyli, missä järjestyksessä joku tyyppi kopissa istuttiin. Jep, siis se jep. On niinku ihan älytön juttu. Se on ihan älytön juttu kyllä, että siitä jää semmoinen niinku, totta kai kun voitetaan, niin sä muistat sen niinku niin hyvin ja sit sä muistat sitä myötä myös kaikki ne, jep. Mitä kopissa on tapahtunut ja kaikki pikkujutut. Silloin kun sua NHL-uraa alkoi FC's, niin teillä oli 22 voittoa oli sillä runkosarjassa tai jotain tämmöistä. Sitten siinä joukkueessa teit pelasi Landeskog, MacKinnon, Johnson, Comfer ja sä, joka nyt voitti sitten. Ja aikamoinen matka ja just puhuttiin tuosta veljeydestä ja kaikesta tämmöisestä, niin te olette varmaan aika silleen hyvissä väleissä, jopa niin kuin parempi kuin yleensä varmaan kollegan kanssa nyt ollaan. No joo, kyllä. Hyvä kollega. Joo, kyllä. Joo, se eka kausi oli kyllä aika raffi kyllä semmoinen ja varmaan itsellä se pehmitti vähän ehkä se, että se oli ruukikausi tavallaan, että mä olin vielä niinku vasta niinku oppimassa sitä ja näkemässä niinku aina mentiin roadilla, niin meni uuteen halliin ja tavallaan kaikki oli vähän uutta, että sillä lailla niinku totta kai nuorella kielellä halu voittaa ja muuta, mutta ehkä niinku voin kuvitella, että jos niinku ensi kausella voittaisi 22 peliä, niin silloin olisi varmaan voin kuvitella niinku veteraanit pelaa tai semmoisen kuin on ollut jo liikas vähän enemmän, niin että kuin raskasta se sitten on, mutta että sillä lailla sillain se vähän pehmitti sitä omaa kautta, mutta on se niinku just puhuttiin, mä muistan Johnsonin kanssa puhuttiin niinku sen mestaruuden jälkeen, että et ei 5 vuotta sitten tavallaan, kun siitä tasa 5 vuotta aika lailla se 2007 on loppu se kausi, niin 5 vuotta, niin kannu voitettiin, että ei silloinkin uskonut sanota näin, että ajattelin, että tässä nyt aletaan niinku rakentaa niin. Sitä, että pääsisi ensi vuonna voitettaisiin jo 30 peliä ja sitten niin. sit 40 peliä ehkä ja sitten playoffit niin. Ja tämmöistä. Aika nopeasti on tultu ja tosiaan hienoa, niin kuin sanoit, niin kyllä sitten semmoinen veljeys jää just tommosten kanssa, ketä on niin kuin tullut sieltä pohjamudista tavallaan minä plus 5 muuta, niin kyllä se tosi semmoinen huikea on ja jää semmoinen veljeys kyllä. Ehdottomasti. Mites mennään vähän ajasta taaksepäin ruukkidinneriin, niin muistatko missä oli ja paljon meni massiin? No joo, muistan. Se oli itse asiassa se oli semmotti, mä muistan, mä olin ainut ruuki. Ai! Ruuki. Joo, kyllä. Ei, kyllä. Mielellä. Joo, mä olin ainut ruuki. Että se on mä en muista, mitä se mahtoi. Se oli joku, olisiko mä joutunut 8 tonnia maksaa. Että kyllä ne sillä lailla, olisi voinut varmaan niin. Enemmänkin joutunut ehkä, mutta ne olisit ehkä toivottavasti niin hyvä tyyppi. On toikin ihan hyvä. Niin on, sekin on semmoinen, että kyllä vähän sillä lailla, ja seuraava päivä oli sillä lailla, että ei perkele, että 8 tonnia, mutta joo. Se oli kyllä, on noin hauskoja niin kuin kokemuksia. Ja se on perinne, joka kuuluu sinne ja kaikki niin, tavallaan tietää, tämmöinen että just, se ensi vuonna tulee joku muu ja sitten niin isossa juoksussa menee tasan. Juu, nimenomaan just näin. Ja sit, kun se on tosiaan perinne ja sitten hauskaahan se on niin kuin olla pienessä maistissa heittää vähän vitsiä. Ja meilläkin oli kuitenkin, Ikinla pelasi meillä silloin, oli siellä. Mikä legenda, huppu. Niin, Ikinla oli siinä ja sitten joutuisi tietysti nämä yllytti kaikki, kato, että pitää Ikinlasta kertoa joku vitsi. Ja, ai niin? Niin mä joutuisin haukkumaan, kun silloin kalju katoi ja vähän iso otsa, niin mä joutuisin, mietin silloin nousiaisessa tulee 18-vuotias sälli ja tulee Ikinla sanomaan, että sulla on vähän iso otsa tai jotain. Niin, siinä oli kyllä sitten seuraavan päivän meni varmaan pyytää anteeksi vielä, että en mä ollut oikeasti tosissaan. Noi pakotti mut sanomaan, että Ländi olisi vetänyt mua turpaa, jos mä sanon. niin, tämmösiä hauskoja. Ikinä niin mun muistu vielä niin, aika legendaarista, niin, pystyt tuottaa joo, iso siinä, äijä. Niin. Joo, kyllä. Ihan kenenkään vaan mylly. Että tämmösiä hauskoja juttuja. Ja, toi on ihan timanttinen joo, kyllä. Hyvin, tosi hieno juttuinen kyllä jälkeenpäin. Vaikka niin, silloin varmaan tuntunut semmoiselta. Ei, mutta haluaisin siis, sanoa. Jep. Ja kaikkea ei voi tässäkään kertoa. Ei voi, joo, kyllä. Mites mennään vähän musapuoleen kanssa, mua kiinnostaa, että mikä oli teidän voittobiisi tänä vuonna kopissa? Meillä oli se, mikä mä en muista esittää, mutta Heat Waves. Se. Joo, mä tiedän kanssa mun pitäisi. Joo, Heat Waves, joo. Tiedän sen biisin. Joo, mä en muista esittäjää yhtään, mutta Heat Waves on biisin nimi. Kyllä se tuo vissiin jossain top-listossa on kesäaika pyörinyt ja Erik Jonsson on vastuus tästä. Joo. Hän on niinku DJ vähän niinku, niin hän, en mä yleensä noihin ole vaikuttanut hirveästi, että kyllä aika hyvä Erik Jonssoni toi musiikkimaku, niin mä oon luottanut siihen aika hyvin. mitä musaa sä itse kuuntelet? No kyllä mä tykkään kuunnella niinku laidasta laitaa aika lailla, että tykkään niinku suomi musiikkia kuunnella
Ja jotenkin Suomi musta tuntuu vielä jotenkin tärkeämmältä silloin, kun itse asuu muualla pois nimenomaan Suomesta. Nimenomaan, joo, kyllä, just niin kuin tälleen. Et varsinkin kun tuolla on tosiaan, niin sit kun itse ajelee reeneihin tai autossa on, niin. Ja kyllä mä sitten aina hallillakin yritän välillä laittaa jotain IVG-biisiä tai jotain väliin vähän näyttää jenkkiä ilekin. Että kyllä Suomessakin osata vähän soittaa, vaikka ne siitä mitään tajuu. Mut kyllä ne on kehunut, että kyllä suomalainen musiikki on ihan hauskan kuulosta. Niin, hauskan kuulosta. Mutta kyllä mä tykkään tuolla tosiaan Amerikan maalla, niin suomalaista musiikkia kuunnella kyllä. Mikä oli sitten ehkä sulle se biisi, mitä tuli luukutettua Kapin jälkeen? Niin kuin silleen, kun muista vaan itse, että oli joitain tiettyjä biisejä, mitä koko ajan jotenkin laittoi repeatille, vaan siinä onnellisuuden huumassa. Joo, no tässä Arsinkaa tietysti paljon oltiin. Hunaja ihan niin, varmaan. Siis joo, hunaja tai Irlanda aina, kun sitä on aika paljonkin kuunneltu tässä ja Ruissokki ennen ja jälkeen ja joka puolella, niin Irlanda on hunaja tai soinut, mutta varmaan JVG ammattimies kyllä soisi aika paljon ja se oli itse asiassa varmaan tuo Arsin lempibiisi kanssa, sitä aina joka toinen biisi oli melkein se, että varmaan siinä oli yksi, mitä tuli paljon kuunneltu. Ai että, kuulostaa, toi on niin siisti tunne vaan, vähän pitää fiilistelee, pitäisi kysyäkin jotain. Kyllä joo, niin. Mutta sitten toi pokali on tullut Suomeen, nyt se ei ole vielä ollut sulla Suomessa, kun me tehdään tätä jaksoa täällä sun leirillä, niin mitä sä ajat sillä tehdä? Ja kauan se on sulla silloin? Se on tosiaan yhden päivä, että se tulee nyt tämän viikon lauantai itse asiassa tulee Turkuun ja se on perjantai Lehkosen käytössä, sitten se tulee lauantai mulle. Et se on niinku sillä lailla, että sä saat sen aamulla heti 8 aamulla jo käyttöön. Ja se on koko päivä ja sitten 12:01 välisyöllä vasta periaatteessa ne ottaa sen sitten pois ja vie turvaa. Niin siellä on kaksi turvamiestä tai kaksi turvahenkilöä. Kaksi turvahenkilöä menee sen kannun kanssa joka puolelle, mihin sekin menee. Ja mä vien sen ensin nousiaisimaan sieltä syntynyt ja varttunut ja 18 vuotta asuisin siihen. Kunnes 18 täytin, niin muutin sitten Turkuun vasta, mutta vien sen sinne, pikku semmoinen tavallaan yleinen show ilman sisäänpääsy kaikille ja vähän niin kuin näyttää tietysti nouseesta kunnallekin ja varmasti tulee niin kuin Turus porukka ja Tepsi osi osallisena vähän kanssa. Joo. Tämmönen pieni ja sit se oikeastaan vaan kavereitten ja perheen kanssa tavallaan niin kuin on kotona vaan niin kuin nautin siitä ja saa olla niin kuin rauhassa vähän ja sitten ehkä loppuilla sit voi johonkin ehkä vähän bailaamaan ja Turkuun. Mutta aika semmoista aika rauhassa yrittävää ja nauttia siitä tavallaan saavutuksesta. Ja sitten ehkä eniten itse nyt nauttii siitä, niin kuin siitä, että saa niin kuin just perhe ja kaverit saa niin kuin nauttia myöskin siitä ja saa niin kuin ottaa kuvia ja ehkä hörppyä vähän siitä kannusta ja muuta. Et kyllä se on niin kuin ehkä se iso juttu itsellä. Ihan mahtavaa. Mikäs sitten, hei, te tuutte marraskuussa pelaa hallitsevana Cup-voittajana Suomeen. NR-kiekko, onks niinku silleen, jos miettii lapsuuden unelmia, joo, liiga, done, NR, done, kappi, done, sit vielä Suomessa NHL-peli hallitsevana. joo, siis kiitos aika niinku, nyt on kyllä, täytyy sanoa, että palasit aika loksahtanut kohdalle, että kävi tolleenkin vielä, että meillähän piti olla, toi peli piti olla jo 2020 vai aivan. Piti olla, mut sit tuli koronat ja muut, niin se on siirtynyt sit siitä asti ja nyt aika hauska just, että on nyt sitten kun voitettu. Mutta vaikka ei oltaisi voitettu, niin ihan huikea juttu, silti olisi ollut tulla Suomeen tavallaan ja päästä pelaamaan niinku just kavereiden ja ystävien edessä. Ja tietysti mä tiedän, että Suomessa NHL on niinku iso juttu ja sitä seurataan paljon. Ja päästään Tampereella siihen uuteen halliin vielä pelaamaan, niin se on kyllä on ihan niinku huikea juttu ja pääsee pelaajille tänne. Ai että. On varmasti katsomassa näitä matseja. Ja veikkaan, että sulle tulee ihan muutama johonkin Messengeriin koodi. Että siis olisiko mitään lippuja niin oikeasti saatu? Niin joo, mä luulen, että kaikki suomalaiset pelaajat täytätte sen hallita ja oma family-lipuilla. Niin joo, kyllä, siellä on kaikilla passikaulat. oma sektio, joo. Lehkonen ja Rantanen ja yläkatsoma pippuhylly. Mut pitää vielä kysyä, että millainen teidän valmentaja on? Mitkä on sen niin kuin isoimmat semmoiset teesit, mitä se koko ajan painottaa, kun aika hieno niin kuin matka hänkin on kulkenut niin kuin ECHL:stä AHL kautta NHL ja sitten vielä voittaa. Jep, se on kyllä. Ja taitaa olla ensimmäinen valmentaja. Mä luin jostain just, että Pytty noussut niin kuin East Coastissa AHL ja NHL. Just näin. Kaikissa kolmessa voittanut. Että on kyllä hyvä tyyppi ja tosi semmoinen, aika semmoinen uudenlainen valmentaja. Että aika semmoinen vaativa, mutta osaa niinku olla rauhassa kuitenkin, en ole ikinä nähnyt, että potkii roskiksia tai heittelee tavaroja, että ehkä yksi-kaksi kertaa joku tussi lentänyt seinään päin tai muuta, mutta sillä on aika rauhallinen ja myöskin niinku osaa vaatia, mikä on myöskin tärkeä, mutta tavallaan sitten myöskin aika lailla posin kautta hän yrittää mennä, että totta kai hän osaa sen, niinku, että silloin kun
Ja mikä on tärkeä myöskin, että ei voi olla niinku pelkästään posin kautta valmentaja, koska sit se, ei siitä sit tulisi mitään, että sä pystyisit vaatimaan mitään. Mutta aika paljon tietysti katsotaan videoa myöskin, että se on näissä uuden sukupolven valmentajilla se, että sitä videoa katsotaan aika paljon. Että se on ehkä sellainen ainut miinuspuoli. Mä en tiedä, nyt jos tää käännetään, niin mä varmaan joudun palaveriin edes syksyllä sitten. Mutta voin sanoa, että muut pelaajat on samaa mieltä, että välillä palaverit on vähän liian pitkiä ja tämmöistä. Mutta oon tykännyt tosi paljon ja tosiaan hän on niinku, se oli sama, mun ruukikausi oli hänen eka kausi myös, niin sillä just, että silloin kaikki oli antamassa monoa jo hänelle. Ja tietysti ihan varmasti. No sen ja kauden niin. Jälkeen, niin kaikki piti heittää ulos ja muuta, niin hänkin on tullut hyvän tai hienon matkan kyllä. Sieltä ja on tykännyt tosi paljon, hyvä valmentaja on. Ja säkikki oli silloin jo GMX ollut. Oli, joo. Muistamaan sain, mun täti joskus asui just Denverissä, ja sit se toi mulle sieltä tuli, ja se säkikin pelipaino, mä olin silleen, että wow, että tää, ja sit mä katsoin aina sitä idolia, ja sit mä oon silleen, että millainen äijä se on, pakko kysyä itse, joo, se on on tosi hyvä tyyppi, ja näkee, että on niinku vanha peluri, ja vaikka se oli GM tavallaan, Niin oli kyllä semmoinen tosi rento silti tavallaan. Ja pyöris niin kopissa. Niin se pyöri halli koko ajan. Musta toi onkin siisti, niin kuin, että se toimisto ja johtoporsi niin. Ei jossain tuolla niin, tornissa. Niin, näkee kerran kuusi. Jep. Ei sekään mun mielestä ole sillä oikea tapa toimia. Et just sillä lailla, että näkee, niin kuin, melkein päivittäin hän näkyy, se tuli niin kuin roadillekin mukaan ja tuli niin kuin vieraspeleihinkin kattoon. Niin kuin näyttää sitä työmoraalia niin. Myös pelaajille mun mielestä. Just näin, ja hän on niin kuin läsnä, että aina niin kuin, tavallaan niin kuin saatavilla, jos jollain asiaa tai mitään. Ja totta kai sitten myöskin tietysti pelurina ja tälleen, niin antoi myös vinkkejä niin kuin pelaajille sitten, jos näki. Et ei se yleensä sitten sano mitään, jos peli kulkee, niin silloin se ei sano oikeastaan sanoa, vaan että ehkä sanoa, että hyvä työtä, jatka samaa laivaa. Mutta sitten niin kuin, jos näkee, että vähän puristaa joku, niin se vetää sivuun ja osaa niin kuin antaa kyllä aika hyviä vinkkejä tavallaan niin kuin tämmöistä. Ja totta kai siinä kuuntelee, kun Hall of Fame pelaaja ja pari kuppia hänelläkin ja 1600 pistettä vai mitä hän on tehnyt urallaan, niin kyllä siinä aika tarkkana kuuntelee kyllä, jos hän jotain vinkkejä antaa. Ai että, hei vitsi, kun aika vähän kuluu tässä liian nopea mun mielestä. Tämä on niin kuin sika hyvä meininki, mutta tässä loppuu mulla on semmoinen Wet Show kysymysboksi vielä 6 nopeat kyssäriä, ei mitään pahoin, mutta ootko valmis toteuttaa vielä tämä? Onko tämä pitääkö nopeasti sanoa vai rapid? Onko tämä semmoinen rapid fire? Ei tarvitse olla niin kova. Okei, okay. selvä, että saa vähän miettiä. Joo. Kuka kovin stara, kenen puhelinnumero sulta löytyy? Joe Sakic. Heitä mulle soi, heitä mulle sun numero. FaceTime. Wet Show tää. Se olisi hyvä. Ois leija. Jos se olisi jääkiekkoilija tai ammattiurheilija, niin mitä sä luulet, että sä tekisit? No mä oon aika iso jalkapalloystävä, että varmaan jalkapalloa, mutta jos urheilu... urheilu pois myöskin. Sitten joku manageri. Niin, manageri, joo. Jos se urheilu olisi, niin varmaan mitä sitä sitten tekisi? Ehkä mä olisin joku... Mä joskus miettisin noin silloin nuorempana, että joku fysioterapia tai tämmönen olisi itseä niinku kiinnostanut. Et ehkä semmonen, jos pitää joku sanoa. Sulla on monta lempinimiä. Mikä niistä on sun mielestä paras? No, mikäs varmaan. Muus aika siisti kyllä. Niin, muuse. Suomeksikin kuulostaa hyvältä. Jos hirvi sanoo, niin se on vähän semmoinen. Se on vähän erikoinen. Se on kuulostaa, että se olisi joku hiihtäjä ehkä. Joo, kyllä, joo. Että joo, no se on siellä Jenkeissä ihan hyvin toimii. Ja Suomessa sanotaan Rane sanoo niin kuin nämä lätkäporukat kyllä, että omat kaverit sanoo ihan Mikko, mutta ei se Rane haittaa, että se on ihan ollut semmoinen hyvä toimiva. Lempijuoma? Sanotaan vesi, kun ollaan urheilija, mutta kyllä mä sanoin, että kokissa on aika hyvä myöskin. Ai että. Kylmä kola, lasipullo. Ui, mitä sulla on liikaa? Mitä mulla on liikaa vai? Mitäs mulla on liikaa? Mulla on ainakin oma kotovarasto täynnä vanhoja lätkämailoja ja tämmösiä, niin niitä on varmaan liikaa, että niitä pitäisi ehkä antaa pois. Mulla on semmoinen vetopaikka ja kaikki tuolla mökillä, niin siellä on liikaa tavaraa, sen mä voin sanoa. Että sinne saisi semmoiset kirppari pitää ja tulla hakemaan kaikki pois sieltä. Siellä sitä on varmaan lätkämailoja liikaa koto. Minkä neuvo antaisit 15-vuotiaalle Mikolle? No varmaan, että tai niin kuin maltti ja tavallaan semmoinen, tuntuisi, että itselläkin oli välillä ehkä silloin 18-vuotiaana vähän liian kiire ja ehkä tavallaan semmoinen, niin kuin, tai reenaamisessa ehkä niin kuin maltti myöskin. Että tuntuisi, että silloin oli määrä ehkä korvas laadun niin kuin silloin ennen kuin sitten tajusi joskus 18-19-vuotiaana, että
laatukorva määrän tavalla väärin, tai niin kuin toisin päin, että tota, ehkä teki silloin liikaa niin kuin salli, että pelata mun mielestä ei voi ikinä liikaa, että kyllä sä voit niin kuin aina pitää pelata ja muuta, niin kuin, totta kai järki siinäkin pitää olla, mutta varmaan tämmöisessä niin kuin harjoittelussa itsessään, niin ettei polta niin kuin itseä loppuun ja silläkin pääsi itsellä käymään silloin nuorempana, niin tota, varmaan semmoisen olisi silloin 15-vuotiaana antanut neuvon. Suuri kiitos sun ajastas, Mikko. Tää oli huikea kunnia. Jes, kiitos paljon. Kiitos, että sain tulla. Kiitos, Mikko. Tää oli iso kunnia. Jes, kiitos, kun sain tulla. Seuraava jakso joulukuussa, silloin vieraana Hätä Miikka, muun muassa Gaselleista tuttu. Tavoitteista niinku just. Jännä sanoa, musta tuntuu, että joskus oli niinku vahvoja semmos jotain selkeät maaleja joku, että meidän eka tavoite oli, että mennään Tavastialle keikalle, että sit voidaan lopettaa. Sitten meni joku vuosi, me oltiin siellä, sit oli se, että no okei, että kai tässä pitää jotain muut keksiä. Että. Sitten on ollut toki noita isoja festarilavoja katsellut sivusta vuosikausia, niin niitä on ruvennut hamuamaan sille, nähnyt unia välillä, että on ollut iso stageli. Sitten jossain vaiheessa, kun sinne on päässytkin, niin se on ollut aika outo fiilis, vähän semmoinen leffa fiilis. Joo, joo. Tulkahan messiin silloinkin. Kiitos.